No niin, siinäpäs ensimmäinen pikkukasa klapi, mitä tuolla Timkolla tuli tehtyä. Niin hyvällä alulla on. Ja Timkosta vähän esittelyä. Tämä on yllättävän pätevän tuntunen peli. 22 tonninen. Se on pikkunen tommonen apupöytä, mihin saa helpottaa vähän tuohon kun laittaa noita pölliä. Ja se on vinssisysteemi, jos joku painavampi runko, mitä tuohon tarvii tuohon pöydälle nostaa. Sekin jo helpottaa tuossa. Sitten tässä on tämä peräkärrisysteemillä, eli vetokoukkuun tuo. Voit mukana viedä sinne missä tarvii. Moottorista on kokemuksesta ihan tarpeeksi tehokas ja kokemuksia on kuullut, että kestävä peli olisi. Varmaan semmonen hintalaatusuhteelta niin erittäin hyvä peli on tämä. Tarpeeksi tehokas ja hyvinhän tuolla näkyy aikaan suova. Varsinkin tämmöisiä puuhastelu- ja harraste- ja kotitarvehommia. Niin miksi ei joku pienmuotoinen urakointikin? Kyllä tällä onnistuu. On kyllä tyytyväinen ollut tuohon laitteeseen. On suht järreet tuo sylinterikki tämmöiselle pikkukoneelle. Ei ole vielä voimat loppunut tuosta kesken. Sitten on tuo halkaisu hydraulikkaliike on tuossa, niin eihän se nopein mahdollinen ole, mutta kyllä tuolla on kerennyt ihan hyvin halakko. Tämmöiset puuhasteluhommat. Eipä siinä oli ensimmäinen erä ja kuvataan sitten taas lisää pilikehommia, kunhan savotta tässä jatkuu. Palauttaa asiaan.